Mun haaveena oli aina, että ihmiset puhuu musta, mut muistetaan, mut tiedetään. Ja nuorella pojalla, nuorella jätkällä unelmia totta kai oli todella paljon. Pienestä pojasta asti musta tuntui siltä, että mä haluaisin olla lentäjä. Mut sitten mä tajusin, että mähän voi omistaa vaikka sen koko lentoyhtiön. Meillä oli semmoinen porukka kavereiden kanssa, käytettiin kaikki yhdessä. Vaatii tietynlaista rohkeutta lähteä tähän touhuun mukaan, koska jos sä et kokeile, sä et voi tietää, mistä jäät paikkaan. Mä pystyin käyttämään missä ja milloin vaan. Ja tietyllä tavalla ne saa semmoisen epäreilun kilpailuedun muihin nähden. Se verkkokurssi avasi mulle niin paljon mahdollisuuksia. Valmennusakatemian verkkoakatemiasta ja kaikki lähti. Ja se on ollut mulle semmonen hyvä lähtölaukaus tähän mun aika hyvin onnistuneeseen elämään.